before, it's a level 3 mage. One is with me. Penis. Shut up, no. Okay. Oh. Cos'è andato? Cos'è andato? Last operator standing. Minun vasak. Turhaa täällä päästä se ära kun eti. Kuseks näin mikäs jopista mistä mä enää tekin just? Mikä tää tukko halp se Twitch on? They're on the stairs. No he's not. Left stairs, left stairs. Jaa, tämä ei menemä sitten. Okei, okay, he ran away. Poimista niin mä tätä.